kerroit, että vaikeutesi huumeitten kanssa oli ohi. Miksi jätinkään sinut? Olet aloittanut uudestaan. Enkä minä voi edes auttaa. Olen ajatellut aloittaa itsekin uudelleen, jotta saisin sinut takaisin ja pois pahasta tavastasi, hassiksesta. Sillä sinä viimeksikin aloitit. Ja kun sitä ei ollut, oli aina jonkinlaisia pillereitä, jotka tuudittivat sinut syvään uneen, josta aina heräsit kysyen, oliko jollain kamaa. Olit laihtunut huomattavasti entisestään. Eikä se tehnyt sinua kauniimmaksi. Olen päättänyt auttaa sinua. Siksihän sinä viimeksikin lopetit.